Hyvät kuulijat ja katselijat, aiheena on suurnopeusjuna. Ja tämä juna, mitä nyt amerikkalaiset ovat kehittämässä, poikkeaa melkoisesti nykyisistä suurnopeusjunista. No ensinnäkin nopeuden perusteella se on noin 2 kertaa nopeampi ja energian kulutukseltaan vain murto-osaa siitä, mitä nykyiset suurnopeusjunat kuluttavat. Näin lyhyesti, mikä tämä hyperluuppi on, niin se on, tässä on ensinnäkin 2 tekijää, eli se juna ja sitten se putki, jonka sisällä tämä juna sitten kulkee. Ja tämä putki on alipaineinen, siinä on painetta jotain 0,1 baaria, ja koska ilmapaine on hyvin alhainen, niin junan kulkuvastus on hyvin pieni. Ja sitten tässä on sitten käsittääkseni tämmöinen magneettinen levitaatiojärjestelmä, mikä niin kuin nostaa sen junan niin kuin ylös näin, eli se tavallaan leijuu sen alustansa päällä, ja jonka jälkeen sitten vastus on lähes olematon. Ja sitten junan etuosassa on ilmeisesti sitten tämmöinen kompressori, joka vetää sitä junaa eteenpäin. Ja nämä yhdessä tekevät sen ylivoimaiseksi mitattuna kaikilla mittareilla, kun otetaan huomioon nopeus ja energian kulutus. Se on siis periaatteessa aivan kuin avaruusalus, jossa ei ole vastusta. Tämä 0,1 baarin paine, siinä kai pitää sitten olla sen kompressorin takia, että se saa sitä ilmaa, mistä se vetää itseään eteenpäin. Ja tämä putken valmistus perustuu näihin uusiin teknologioihin, tällaisiin erilaisiin kennurakennelmiin, joita sitten sopivasti yhdistelmällä saadaan erittäin lujaa tämä runkon putki. Ja nyt joku voi kysyä sitä, että mitä sitten, jos sinne pääsee ilmaan sinne putkeen? Hyvä kysymys siihen. En nyt osaa tässä vastata, koska en osaa niin hyvin englantia, että olisin sen pystynyt lukemaan näin kunnolla. Mutta mun käsittääkseni ei siinä tapahdu sitten mitään, että jos putkeen pääsee ilmaan, niin se junan vauhti tietenkin hidastuu ja pysähtyy, jos ilman vastus tulee liian suureksi. Ja tämä hyperluuppi, siitä on nyt sitten
rakennetaanko se jo Amerikassa ensimmäinen tämmöinen koirataju tänä vuonna. Ja seuraavaksi on tarkoitus yhdistää sitten San Francisco ja Los Angeles, mikäli siitä jutusta sain selvää, kun katsoin tämän Hyperloopin verkkosivut. Ja nyt tämä on ollut esillä myös Suomen mediassa, tämä juttu, että tämmöinen esimerkiksi Turusta Mariehaminaan ja Tukholmaan jatkuva tämä alipaineistettu tunneli mullistaisi tämän alueen niin kuin täysin, koska se nopeus siis on siis lentokoneen nopeus ja se kulut ovat siitä verrattuna siitä lentokoneeseen niin aivan olemattomat, siis se energiankulutus. Ja tästä nyt varmaan sitten kuullaan vielä, en tiedä onko tämmöinen kehittämisjätti kuin Tesla siinä mukana, siitä en tiedä, mutta tätä ideaa on varmaan jo jonkin aikaa kehitelty, ja tämä sanotaan nyt tämä suurnopeusjunat, nehän leijuvat kiskon päällä, mikä on, mutta ne ei ole putkessa, niin kuin tämä Ranskan suurnopeusjuna, vaan se on siis radalla. Ja siinä on juuri tämä ilmanvastus sitten, ja tämä alipaineistettu putki tekee sen täydellisen mullistuksen, koska kitka poistuu lähes kokonaan. Mutta ei mitään, jäädään kuulolle.